Jaa, on arvostelupäivä taas ja tänä arvosteluvuorossa on elokuvan vuorelta 1982 kyseessä Arnold Schwarzeneggerin elokuva, totta kai nimittäin siis Conan Barbaari, kyllä. Siis täällä luki, että siis taas ollut vuodelta 1982 sanoo niin kuin netti, mutta mä katson tätä takakantaa, niin täällä lukee 1981. Ota nyt selvää, kumpi on oikea vuosi, milloin tää tuli ulos. Se on positiivinen paksuus tieto. Tiedon mukaan, mitä sanoi itse asiassa Wikipedia, niin elokuvan budjetti oli 20 miljoonaa dollaria elokuvan tässä paksuudessa. Huimat 70-80 miljoonaa Yhdysvaltain markkinoilla. Ei mikään niin, että tällä elokuvalla suunniteltiin jatko-osa myöhemmin. Sitten tuli tämä Conan Destroyer-hävittäjä ja sitten tuli tarkoitus oli vielä tehdä kolmas elokuva myös. Conan, mä en muista mikä se kolmannen elokuvan nimi olisi pitänyt olla, mutta sitä ei sitä koskaan tullut sen takia, kun Arnold meni näyttelemään päärooleja, siis Predator-elokuvaan. Ja siksi jäi sitten kolmas elokuva toteuttamatta. Mutta tänä päivänä Arnold haluaa vielä tehdä yhden Conan elokuvan. King Conan, silloin vielä koko ajan edelleen tänä päivänä mielessä, että se haluaisi tehdä sen kyseisen elokuvan loppupeleissä. Tämä elokuva itse asiassa saatiin toteutettua, niin alkoi itse asiassa näin sanoa Wikipedia. Ideata Conan elokuvaksi ehdotettiin jo vuonna 1970. Vastaavaa tuottaja Edward R. Pressman ja apulaistuottaja Edward Summer aloittivat yhteisen ponnistelun elokuvan tekemiseksi vuonna 1975. Joo. Heiltä kesti 2 vuotta saada elokuvaoikeudet, minkä jälkeen he värväsivät Arnold Schwarzeneggerin päärooli ja Oliver Stone laatimaan käsikirjoituksen elokuvalle. Kyllä. Ja toi oli yllätys. Mä en edes muistanut, että Oliver Stone on tämän elokuvan käsikirjoituksen takana osittain, vaikka elokuvan ohjaaja John Milius oli myös mukana käsikirjoitustiimissä mukana myös. Ja mä edes muistan, että John Milius on elokuvan ohjaaja. Kaveri, joka muistaakseni teki toisen Likainen Häri-elokuvan, eikä Magnum Force-elokuvan ohjaaja, on ohjannut tämän elokuvan myös. Ja John Milius oli myös mukana tuossa, jos mä muistan, tuossa Red Dawn alkuperäisessä versiossa. Se oli muistaakseni se elokuvan ohjaaja myös. Voin olla kyllä väärässäkin kylläkin joo, jos yhtäkkiä muisti rupeaa temppuilemaan, mutta kyllä mun muistin mukaan se taisi ohjata sen Red Dawn alkuperäisen version vuonna 1984. Missä tämä elokuva kuotiin? Tämä kuotiin aikaisemmin paremmin Espanjassa. Itse, Madridin alueella ja Almeran maakunnan alueella kyllä tämä kuvattiin tämä elokuva sunnuolta osalta kylläkin joo. Vaikka mulla on sellainen kuva niin kuin loppuvälisessä tasolla, oltaisiin kuvattu osittain Espanjassa, mutta osittain kuvattu myös jossain Romaniassa kenties, mutta niin kuin otetaan huomioon talvimaisemat. Niin sen takia, mutta onhan siellä Espanjassa totta kai siis vuoristoa myös. Jotenka ei turhaa siirtyy niin kuin toiseen maahan kuvaamaan sitten tietyt kohtaukset sinne. Esimerkiksi sanotaan Romaniaa, vaikka Romaniassa on kyllä aika paljon myös talvisia maisemia, kuten myös Italiassa on usein vuoristoa, kyllä. Mutta hyvä nyt tietää, että tämä oli kuvattu suurimmalta osalta kokonaan Espanjassa tämä elokuva. Tämä myös lukee, mitä John Milius on sanonut, niin kun näin, että John Milius vältti optisia efektejä ja toteutti ideansa mieluummin mekaanisilla rakenteilla. Se huomaa, että se elokuvassa todella hyvin, kun ottaa huomioon tämä ensimmäinen käärme, mitä vastaan Conan taistelee. Mä en muista, millä aika koralla se nyt oli tässä elokuvassa. Oliko se suurin piirtein puolet elokuvasta jäljellä enää, niin vai joku 50 minuuttia, niin Conan taistelee sitä isoa käärmettä vastaan, niin Conan repii sitä käärmettä päin irti. Niin, se huomasi todella hyvin, että se käärme oli mekaaninen käärme kylläkin. Kuten myös elokuvan loppupuolella, kun tämä näyttelijä James Earl Jones, joka äskettäin menehtyi, rest in peace James Earl Jonesille, hän muuttuu käärmeeksi elokuvan loppupuolella. Mekaaninen käärme kylläkin joo. Kyllä se huomasi todella hyvin tässä elokuvassa. Elokuva pärsi itse asiassa aika hyvin siis se VHS-aikakautena kylläkin joo, mutta elokuva sai saada sekä maailmanlaista tunnustusta
Conan Barbari oli julkaistu usealla kotivideolla, jonka myynti oli kasvanut elokuvan bruttotulot yli 300 miljoonaa dollaria vuoteen 2007 mennessä. Oho, kyllä. Julkaisussa jälkeen vuosina siitä tuli kulttielokuva. Kyllä kannatti. Kultti tämä kuuluu ollakin. Julkaisussa jälkeisinä vuosina siitä tuli kulttielokuva siis ja menestyspoikin jatko-osan nimeltä Conan Destroyer vuodelta 1984, joka myös löytyy multa hyllystä kyllä joo. Se johti lopulta vuoden 2011 saman nimiseen uudelleenkäynnistykseen tuotanto, että se Conan remake, se nyt oli joka Markus Nispel ohjas ja Jason Momoa näytteli Conanin elokuvassa, jota mä en ole vieläkään nähnyt jostain kumman syystä, mutta en ole nähnyt, niin ei vaan tullut vastaan sanotaan niin kuin näin, niin mulle Conan on aina Schwarzenegger kylläkin, se on se alkuperäinen Conan. Jos mä olen Conanin elokuvaa katsonut, niin kyllä mä minä katsoin Schwarzeneggerin Conanin, mutta Momoa on vähän niin kuin siis, heittää niin kuin kiitti, heippi, heippi, näkemiin. Niin, ehkä moni voi niin kuin ajatella, että Momoa on hyvä Conan, niin kylläkin joo, mutta mulle Schwarzenegger on aina paras, kyllä. Tämä idea niin kuin tästä kolmesta elokuvasta, niin miten tämä nyt pääsi menee suoraan kehityshelvettiin, niin tämä meni itse asiassa näin, että Arnold Schwarzeneggerin ja tuottaja Dino De Laurentiisin sopimus oli päättynyt itse asiassa tuossa Red Sonja ja Raw Dealia kohtaan. Eikä hän ollut innokas neuvottelemaan uutta. Kolmas Conan-elokuva joutui kehityshelvettiin ja käsikirjoituksen juorannainen sovitettiin lopulta vuoden 1997 julkaistuun Carl Conqueror-elokuvaan. Käs hemmetin elokuva se on, en ole kyllä huomannut kyllä koskaan mitään tuommoista elokuvaa, mutta nyt ainakin tiesin tämän asian, kylläkin joo. Täytyy katsoa, jos jossain vaiheessa tulee vastaan kenties. Voisi kyllä katsoakin sen elokuvan, mutta tuossa se syy, minkä takia kolmatta Conan-elokuvaa ei tullut. Sääli. Mutta vielä on mahdollisuus, että Schwarzenegger tekee sen King Conan-elokuvan vielä. Jossain vaiheessa kenties vielä on mahdollisuutta. Edes kaikki näyttäjät läpi. Arnold Schwarzenegger on Conan, totta kai. James Earl Jones on Tulsa Doom, melkein elokuvan pais. Sandal Bergman on Valeria. Valeria Quenzen, sanotaanko näin tuon sukunimen oikein, on The Princess. Cassandra Cavan oli Noitaakka. Ja Jorge Sanz oli nuori Conanin elokuvassa. Mako näytteli kyseistä velhoa elokuvassa, joka on myös tarinan kertoja tässä elokuvassa, tai Mako myös. William Smith oli Conanin isä. Jerry Lopez oli Subutai, Conanin soturikaveri, voisi sanoa näin. Max von Sydow oli kuningas Ostrikki. Sven Olof Thorsen oli Thorgrim. Joo, pienet oli ne kaikki nimet, jotka minä tunnistan tästä elokuvasta kyllä. Elokuvan triviossa voi lukea myös tämmöistä tietoa, että Arnold Schwarzenegger kutsui Max von Sydowia ensimmäiseksi uskomattomaksi ja dramaattiseksi näyttelijäksi, joka kanssa hän työskenteli ja pitää von Sydowin esitystä järkevänä. Ja itse asiassa mä kyllä näin sen pitkästä aikaa tämä elokuva, että tämä Sydowin näyttelijätaito tuossa elokuvassa, niin se näytteli sitä Ostrikkiä, sitä kuningasta, niin se oli aika hyvin kylläkin dramaattiselta näytellä tuo kohtaus. Ja mä myös huomasin, että alkoi deleted scenes sekä leikatuskohtauksessa oli myös kohtaus, jossa Ostrikki kuolee itse asiassa, joka oli pois leikattu elokuvasta kokonaan. Ja nyt mä ymmärrän kyllä minkä takia, niin mitä niillä oli varmaan nähtävästi alkoi tuottajana tarkoitus käyttää Ostrikkiä jossain vaiheessa kenties jatko-osin niin kohdalla jossain vaiheessa. Mutta jos mä nyt ymmärsin oikein, niin Ostrikki ei vilaa täällä elokuvan lopussa, eikä se vilaa Conan Destroyer-elokuvassa myöskään, jos mä nyt muistan oikein. Mikä oli yllättävä tieto mulle, mitä mä en tiennyt tästä elokuvasta, on se, että Schwarzenegger ja
Sandal Bergman teki omat stuntit tähän elokuvaan. Sen takia, koska ei löytänyt tähän elokuvaan sopivia stunt-henkilöitä tekemään heidän stuntinsa heidän puolestaan, niin Schwarzenegger suostui tekemään omat stuntit itse, kuten myös Bergman myös suostui omat stuntit tekemään myös itse. Schwarzenegger myös sanoi, että tämä elokuva on jumalan laajaksi hänen uralleen. Joo, joo. No, periaatteessa tämä nyt tavallaan aloitti Schwarzeneggerin näytelijäuran kunnolla, mutta kyllä mä voisin sanoa, että on yksi elokuva ylitse muiden, joka kuuluisi olla periaatteessa hänen laaja, hänen kokonainen laajan Hollywoodilla, kuten myös hänen näytelijäuran on Terminator kyllä ehdottomasti. Et ei kyllä mun mielestä tämä, mutta tämä aloitti Schwarzeneggerin taipaleen koti Hollywoodin huippua kyllä joo. Myös täältä löytyy tietoa nimittäin näyttäjä James Earl Jonesista. James Earl Jones oli viime hetken lisäys näyttelijöitä, jotka koskaan oli sitoutunut Broadwaylle. Hän ja Schwarzenegger ystävystyivät kuvauksissa. Schwarzenegger auttoi Jonesia pysymään kunnossa. Ja Jones sekä Max von Sydowin valmensi Schwarzeneggerin näyttelijöitä taidoissa. Eikä näyttelijä niin kuin draamainen näyttelijä. En yhtään ihmettele. Minkä takia nämä kyseiset kaverukset sitten ystävysty Schwarzeneggerin kanssa, koska Schwarzenegger tarvitsi valmentajia, joten hän pystyy näyttelemään Hollywoodissa pitkään kyllä. Täältä myös löytyy tietoa nimittäin noin 25 minuuttia ja John Millen sanan haastattelussa, että heidän elokuvansa käytämiset koirat olivat erittäin epäystävällisiä ja vaarallisia. Hän jopa meni niin pitkään sanottaessaan, että kun koirat jatkoivat Schwarzeneggerin ja kun Schwarzenegger juoksi, hän itse asiassa juoksi henkensä edestä, koska tiesi, että nuo koirat olivat erittäin vaarallisia ja jopa hyökkäsivät kouluttajansa kimppuun. Joo, se oli kyllä aika kova kohtaus. Kyllä, joo, kun mä voisin kohtaukseni, Schwarzenegger juoksi henkensä edestä kiven päälle pyyäkseen tai päästäkseen niistä koirilta karkuun, niin en koskaan voinut tietää, että ne oikeasti oli noin vaarallisia ne koirat. En todellakaan. Nyt kun tuolloin, niin nyt ainakin tiedän. Sitten katsotaan, mikä mun suosikki kohtaus tästä elokuvasta. Tässä oli kyllä muutama kohta, mä tykkään elokuvaustakin kylläkin joo, vaikka se alku nyt on se, että se rosvojoukko menee sinne pieneen kylään, jossa Conan asuu isänsä ja äitensä kanssa, ja sitten jotakin se rosvojoukko teurastaa se koko kylän, jättää lapset henkiin, kun otan lapset panttivangeiksi, ei nyt vangeiksi, mutta oriiksi ja myy ne oriina eteenpäin, niin se alku oli kyllä aikamoinen kyllä kans teurastus, jos sanoo niin kuin näin. Ja se on yksi kohtauksessa, että mä tykkään kylläkin joo, mutta mun on pakko heittää se Conanin eka käärmetaistelu, stäättiläskäärmettä vastaan, kun Conani repii sitä käärmeltä päin irti miekalla. Kyllä, mun on pakko laittaa se. Mun paras suosikkokohtaus kylläkin joo, vaikka mä kyllä tykkäsin elokuvan lopustakin kylläkin, jos Conan taistelee sitten tätä tuumia vastaan, kun se repii sitä tuumilta pään irti, kyllä. Sitten nostaa se pään ilmaa ja näyttää ne kaikille uskovaisille, että kattokaa, tässä on se jumalanne pää. Se oli kyllä aika kova kohtaus kylläkin se, mutta se ensimmäinen käärmetaistelu kylläkin joo, se on kyllä paras mun mielestä tästä elokuvastakin joo, kyllä. Paljonko mä annan tälle tähtiä, niin tämä on aina se vaikein puoli, kyllä joo, pikku hetkinen, niin mä nyt peitän tämän kaaren vaiheella, onko tämä viiden tähden elokuva vai neljän tähden elokuva. No mä tykkään tästä elokuvasta kylläkin joo, niin kun tässä on ne tietyt jutut, mistä mä tykkäsin, mitä mä äsken kerroin, niin elokuva alkoi ja elokuva loppui ja sitten tietysti se käärmetaistelu, niin ei, mun on pakko mennä niin pitkään. Mä annan se 5 tähteen kyllä tähän elokuvaan. Kyllä, ehdottomasti 5 tähden Schwarzeneggerin elokuva kylläkin minun mielestäni. Tämä on minun mielipide, mikä on teidän mielipide, niin sanokaa ihmeessä vaan, jos haluatte, että minä tiedän. Niin. Mutta tämä on mun arvostelu tästä elokuvasta, eli 5 tähden Conan elokuva kylläkin joo, Conan. Barbaari kyllä ehdottomasti. Ja mä olisin kyllä tehnyt vähän pitemmänkin arvostelun kylläkin joo, mutta se oli niin himmetin paljon tietoa tuolla IMDb-sivustolla siellä triviosuuspuolella, että käykää sieltä lukemassa, jos olette tietää lisää kyseisestä elokuvasta kylläkin joo.
Tässä on mun arvostelu-elokuvassa Conan Barbaria. Tuleeko jatko-osa kenties jossain vaiheessa se arvostelu Conan Destroyer? Voi olla kenties, että tulee. Täytyy nyt vähän miettiä tuossa vielä, niin mitä mulla on vielä muutama elokuva tuolla listalla ylhäällä, mitä mulla pitää käydä läpi kylläkin jossain vaiheessa. Ja on vähän niin kuin miettinyt kyllä sitä Conan Destroyer-arvostelua myöskin. Ja se oli tosi ääni, kun mulla ei Red Soniaa. Mulla olisi yössä vaiheessa, mutta mä menin vaihtaa sen pois. Se olisi pitänyt vaan pitää se omassa kokoelmassa. Mä olisin nimittäin käydä sen arvostelun myös läpi. Ja mä aina luulin, että Red Sonia on kolmas Conan elokuva, mutta siinä elokuvassa varsinkin näyttelee ihan eri aamua, se ei ole Conan ollenkaan. Mä olin koko ajan ollut väärässä tuossa asiassa kylläkin joo. Mutta tässä on mun arvostelu elokuvasta Conan Barbari. Ja painakaa tykkäsnappaa, jos tykkäsit tästä arvostelusta ja sitten nähdään taas ensi maanantaina. Se on moro.